Ette uskoneet teen tätä. Voitteko katsoa tänne? No vittu kattokaa tänne! Mulla on vasemman käden keskisormi pystyssä. Mulla on oikean käden keskisormi pystyssä. Se tarkoittaa, että haistakaa vittu. Sä käytäydyt niinku musta et ois kuullut. Vaikka sun syysteri suussa joka päivä meitsi mulkku. Musta perseeseen on ihan asiaa. Jos tuut tielle pyhin sulla lattiaa. Se on lavereiden koira takaisin täällä taas. Jälleen siittämässä lisälapsia. Joo ja oot sä sano? Ei mitään, se on ihan hiljaa. Kita nuuttaa liikaa kaljaa. Skinny dikkaa joka sanoo vittu eniten kertoja. Petri Nygårdsille ei mikään vedä vertoja. Sähän vitsille kun sun jutut ei oo yhtä pervoja. No vittu pillu, vittu paska, haha. Maksus kelpaa, fioso tai raa. Katelyt pellet kyselee. Luulet se olevas paha? En vaan mä halun päästä TV:seen. Paskan lauantai-illan ohjelmaan kilpaileen. Ja sano bumtsi bum. Sepon joukkue taitaa, tietää ratkaisun. Ei kiinnosta, toi vittu pelle Marko. Onneksi Kanal Plusta tulee joka ilta porno. Ja skinithän ei tiedä mikä on se klitoris on. Vaikka varmasti on yöllä tsikan televisio. Valtava vaaleanpunainen vulva. Sinne toi puolen metrin kylpää täydellinen tulppa. No ei mulla luonnollista kun ollaan niitä käytä. Tai no jotkut meistä on amiksia jolla on hiuksissa täitä. Mutta siihen multa löytyy vasta lääkettä. Tän säken loppu sanon että homot hävettää. Mä näitä kaasupää se ainoa oikein kaasupää. Te muut kaasupäät vaan kopioitte mun tyylät. Voisko oikein kaasupää please nosta